Mitä on Alakbar? Alakbar! Hei Matti, mennään, mennään. Vaihan siittiin siihen reunalle. Voi hikka. Me ollaan spoilerit, me katsotaan pidetään, ettei tää vene lähde lentää. Tää menee hurjaa vauhtiin tää vene. Tää on torso niinku kuin joku. Kun on merikriijalat sinne. What the fuck is happening? Ei kun mulla hyppäs sitä näytön, kun mun SQL serveri päivitti. Okei, missä se toinen? Joo, se toinen vene on tuolla kalliota vasten, kun sä työnsit sen sinne. Sen takia ne ei pääse siihen tietenkään. No niin. Ne jätkät on. Ja miksi mulla hyppäs pihalle? Tiedä. Mä pääsin kuskiin. Täällä on joku myöhäisellä tarjoilu. Ja yhtään vaan ui tälleen niinku ihan vitu hitaasti tää jätkä, niinku mitä helvettiä. Tää on tässä kunnon sunnuntai aamuinnilla. Mites me vaan tapetaan hillo, sit se spamnaa yhdeks noista AIista ja sit tappaa ne. Tässä. Niin ja sit voittaa peli. Tosi reilut. Voinko mä hittää granaatia? Voi hittää granaatia! Tets. Mulla olisi miina. Mun on katsottu tänne fonimessiin ja lähes vähän... Miksi sä mennyt siihen veneen? Foni. Miksi ne ui näin hitaasti? Shifti käy auta. Mikä foni? Komennahan ne Matti tänne nyt ensin tänne rannalle. Se jäi vähän kuvaa. Pääsikö mä tohon veneen kyytiin tästä silleen kun mä uiden? No joo. Sä lähet tää peli vaan pukaa niin paljon. Jos mä sukellan? Ui saadaan. Ahaa. Mhm. Mm. Löis jostain pusikosta, kun... Ei, katso. No niin. Mitä heillä riitti, että me oltiin tässä rannalla saattaa. Ei kun ne AI tuli tänne näin, se riitti. Ei siinä vaiheessa ollut, kun vasta ne...